Se häntä heilutus, jonka koirasi antaa sinulle kotiin tullessa. Useimmat ihmiset ajattelevat, että se tarkoittaa kaiken olevan hyvin. Että riippumatta siitä näin tapahtui, koirasi on jo päässyt yli siitä. Mutta koirat eivät toimi niin. Koirat eivät unohda. Niillä ei vain ole sanoja kertoa, mikä niitä vaivaa. Ja jotkut asioista, joita teet joka ikinen päivä, kuluttavat hiljaa sellaista sidettä, jonka hajoamista et huomaa ennen kuin se on jo muuttunut. Nämä ovat 10 asiaa, joita koira ei koskaan todella anna sinulle anteeksi. Ja numero 5 on se, joka osuu lähimmäksi sydäntä. Numero 1. Huutaminen koiralle. Koirasi on taas kaatanut roskakorin. Olet sanonut sille 100 kertaa. Joten korotat ääntäsi ja joo, se toimii. Se pysähtyy. Se hivuttautuu pois korvat litteenä ja vartalo matalana. Mutta tässä on se, mitä oikeasti tapahtuu niiden laajojen silmien takana. Koirasi ei ymmärrä suustasi tulevia sanoja. Se ymmärtää äänensävyn. Ja kovat äänet eivät rekisteröidy koiran aivoissa viestinä, lopeta se. Ne rekisteröityvät vaarana. Kun huudat, koirasi hermosto siirtyy selviytymistilaan. Oppiminen sammuu kokonaan. Se ei prosessoi korjaustasi. Se vain yrittää tuntea olonsa turvalliseksi uudelleen. Teet tätä tarpeeksi pitkään ja jotain muuttuu. Koirasi tottelee yhä, mutta häntä roikkuu hieman alempana. Katsekontakti alkaa hävitä. Se alkaa totella pelon eikä luottamuksen vuoksi. Ja sillä erolla on enemmän merkitystä kuin luuletkaan. Numero 2. Koiran ohittaminen kävelyillä. Tämä tuli suoraan koiran omistajilta itseltään, ja se osuu kovempaa kuin odottaisi. Viet koirasi ulos kävelylle, koko sen päivän kohokohdan, ja vietät sen tuijottamalla puhelimen näyttöä. Tässä on se, mitä useimmat ihmiset eivät ymmärrä kävelyistä. Ne eivät ole koiralle pelkkää liikuntaa. Jokainen lyhty on sanomalehti. Jokainen ruohokaistale on tarina. Koirasi haluaa jakaa sen kokemuksen kanssasi. Kun selaat viestejäsi koirasi ravaten vierellä jalkakäytävällä, se katsoo sinuun takaisin, eikä sinua vain ole läsnä. Ajan myötä kävelyt muuttuvat niille vähemmän jännittäviksi. Ei siksi, että reitti kävi tylsäksi, vaan siksi, että heidän lempipersonansa lakkasi saapumasta. Laita puhelin taskuun. Jo 10 minuuttia täyttä läsnäoloa muuttaa kaiken. Numero 3. Koiran tavaroiden ottaminen. Haluat koirasi huomion, mutta se on kiinnittynyt purulelullaan olohuoneen lattialla, joten kumarrat ja nappaat sen. Tuntuu harmittomalta, mutta koirasi näkökulmasta juuri vahvistit sen pahimman pelon. Koirat voivat olla yllättävän omistushaluisia omiksi katsomiensa tavaroiden suhteen. Ja kun otat lelun ennen kuin se on valmis, jotain naksahtaa. Se alkaa vartioimaan. Lelut vedetään huonekalujen alle. Purulelut kannetaan nurkkiin. Käynnistyy käyttäytyminen nimeltä resurssivartiointi, jossa koirasi muuttuu ahdistuneeksi ja jopa puraisevaksi tavaroidensa ympärillä, koska se on oppinut, että asiat, joita se rakastaa, voivat kadota varoittamatta. Ratkaisu on yksinkertainen. Vaihda, älä ota. Tarjoa jotain yhtä arvokasta tai arvokkaampaa ja anna koirasi tehdä valinta. Numero 4. Sääntöjen muuttaminen. Pennusi on juuri hypännyt sohvalle sukka suussaan, ja se on rehellisesti sanottuna varsin hauska näky, joten annat sen olla. Ehkä jopa naurat ja nostat puhelimesi, mutta huomenna, kun olet stressaantunut ja myöhässä, se tekee täsmälleen saman ja sinä räjähdät. Tässä on se, mitä juuri tapahtui koirasi aivoissa. Se ei ajatellut, ihminen päästää minut kertaalleen pälkähästä. Se ajatteli, tämä on nyt okei, kirjattu ylös. Ja sitten 24 tuntia myöhemmin säännöt muuttuivat syystä, jota se ei pysty selvittämään. Koirat eivät pysty rationalisoimaan mielialan vaihtelujasi. Kun säännöt pitävät muuttumaan ja lakkaavat kokonaan yrittämästä oppia niitä. Ahdistus kasvaa ja lopulta niistä tulee hermostuneita sinun seurassasi, koska ne eivät koskaan pysty ennakoimaan, mikä versio sinusta on ilmaantumassa. Ja tässä se muuttuu todella mielenkiintoiseksi, koska seuraava tällä listalla on jotain, mitä lähes jokainen omistaja tekee.
Ja kommentit tällaisten videoiden alla räjähtävät aina, kun otamme sen puheeksi. Numero 5. Halaaminen. Okei, tästä tulee kiistanalainen, koska aina kun aihe nousee esiin, kommentit täyttyvät lauseilla kuten "No, minun koirani rakastaa halauksia." Ja rehellisesti, jotkut koirat oppivat sietämään niitä. Muutamat näyttävät aidosti nauttivan läheisyydestä. Jokainen koira on erilainen, mutta tässä on se, mitä useimmat ihmiset eivät huomaa. Koirat eivät halaa toisiaan. Ne eivät pysty. Lähinnä koiran kehon kielessä halausta muistuttava toiminto on, kun yksi koira painaa toisen maahan taistelun aikana, joten kun kietout käsivarsinesi koirasi ympärille, vaikkapa iso kultainen noutaja istuessaan olohuoneen lattialla, monet niistä lukevat sen fyysisenä rajoittamisena. Niiden keho jäykistyy, ne nuolevat huuliaan ja haukottelevat. Nämä ovat kaikki stressisignaaleja, jotka omistajat jäävät huomaamatta, koska he nauttivat liikaa hetkestä. Tarkkaile koiraasi tarkasti seuraavan kerran. Jos se nojautuu sinuun, rentouttaa lihaksensa ja ehkä sulkee silmänsä, se on todennäköisesti yksi niistä koirista, jotka aidosti tuntevat olonsa turvalliseksi. Mutta jos se jäykistyy, katsoo pois tai yrittää vetäytyä taaksepäin edes hieman, se viestittää jotain tärkeää. Ja tuon viestin ohittaminen rapauttaa luottamusta ajan myötä. Jos olet sellainen henkilö, joka haluaa aidosti ymmärtää, mitä koirasi todella sinulle kertoo, paina tykkäyspainiketta juuri nyt. Hauska fakta, siitä tulee pieni tassu, kun teet niin. Jatketaan nyt, koska seuraavat kohdat voivat tehdä todellista vahinkoa. Numero 6. Liian myöhäinen rankaiseminen. Tulet kotiin töistä. Keittiön roskakori on levällään kaikkialla. Kutsut koirasi luoksesi ja sanot sille tiukasti, paha koira. Se painaa päänsä alas. Se näyttää syylliseltä. Asia selvä, eikö olekin? Ei läheskään. Jos tapahtumasta on kulunut yli noin 30 sekuntia, koirasi ei yksinkertaisesti tiedä, mistä olet vihainen. Tuo syyllinen ilme on itse asiassa stressireaktio kehonkieleesi ja äänensävyysi. Se ei yhdistä vihasi roskiin. Se vain pelkää, koska henkilö, johon se luottaa eniten, on yhtäkkiä vihamielinen syystä, jota se ei pysty tunnistamaan. Jatka tätä ja koirasi alkaa olettaa sinun olevan satunnaisesti arvaamaton, mikä sen näkökulmasta pidät paikkansa. Ja se on yksi stressaavimmista asioista, joiden kanssa koira voi elää. Numero 7. Koiran herättäminen. Pieni koira kyyristynyt sohvalle, hengittää rauhallisesti, täysin omassa rauhassaan. Se näyttää mahdottoman suloiselta ja haluat vain siepata sen syliin. Mutta koiran herättäminen äkillisesti silittämällä tai nostamalla voi laukaista jotain, jota kutsutaan unisäikähdykseksi. Se herää hämmentyneenä ja sekavana, eikä hetkeksi tiedä missä on tai kuka sinä olet. Tämä on erityisen yleistä koirilla, joilla ei ollut paljon ihmiskontaktia varhain elämässään. Entisillä kulkukoirilla, turvakodeista tulleilla koirilla, kenneleissä kasvaneilla koirilla. Säikähdysrefleksi voi olla tarpeeksi voimakas laukaisemaan puraisu. Ja yksi tällainen huono hetki voi muuttaa teidän välistä dynamiikkaanne pitkäksi aikaa. Jos koira nukkuu, anna sen tulla luoksesi itse, kun se on valmis. Numero 8. Pakottaminen sosiaaliseen kanssakäymiseen. Ystäviä on kylässä kotonasi. Koirasi on selvästi kaikkien aikojen paras koira, joten luonnollisesti haluat esitellä sen. Houkuttelet sen ulos piilopaikastaan toiminnan keskipisteeseen, mutta koirasi keho kertoo täysin erilaista tarinaa. Häntä koukussa, korvat painettu taaksepäin, yrittää tehdä itsestään pienen lähellä ovea. Jos koirasi näyttää haluttomalta tutustumaan uusiin ihmisiin, asian pakottaminen ei paranna ujostelua. Se vahvistaa pelon. Joka kerta kun se työnnetään tilanteeseen, joka ylittää sen sietokyvyn, se alkaa yhdistää uudet ihmiset ja uudet ympäristöt ahdistukseen. Ja tuo yhdistyminen voi kestää koko elämän. Mene sen tahdissa. Anna sen tarkkailla huoneen toisesta päästä. Anna sen itse valita, milloin osallistua. Rauhallinen koira, joka tervehtii yhtä ihmistä hiljaisessa olohuoneessa, rakentaa enemmän aitoa itseluottamusta kuin täysi talo tuntemattomia koskaan.
Numero 9. Häkin käyttäminen rangaistuksena. Häkin pitäisi olla koirasi turvallinen tila, sen pesä. Se ainoa paikka talossa, joka kuuluu kokonaan sille. Mutta heti kun alat lähettämään sen sinne turhautumisesta, tuo merkitys murenee. Yrität tehdä kotitöitä ja koirasi tökkii sinua jatkuvasti leikkimään. Nuivut ja käsket sen menemään häkkiinsä. Tiedät, ettei se tehnyt mitään väärää. Se vain halusi huomiotasi. Mutta koirasi ei ymmärrä sitä. Se vain tietää, että olit vihainen, ja häkki on se paikka, minne vihasen lähettää. Seuraavan kerran, kun haluat sen rauhoittuvan häkissään päiväunille tai vierailun ajaksi, älä hämmästy, kun se epäröi ovella. Kun koira yhdistää häkin rangaistukseen, se olettaa jokaisen sinne menemisen tarkoittavan, että jotain pahaa tapahtui. Häkki lakkaa olemasta makuuhuone. Siitä tulee varoitusmerkki. Ja koirat muistavat paikan tunnehistorian hyvin pitkään. Numero 10. Koiran rakkauden torjuminen. Koira syöksyy etuovelle häntä pyörien, koko keho heiluen, kun omistaja astuu töistä kotiin. Tuo tervehdys on yksi elämän parhaimmista tunteista. Mutta kun olet puhelussa tai kannat kauppakasseja tai olet aamulla myöhässä, sama innostus muuttuu hankalaksi. Joten painat sen alas, huokailet, sanot ei nyt. Siinä äänensävyssä, jonka koirat ehdottomasti aistivat. Tässä on se asia. Koirasi oppii käyttäytymään tarkkailemalla, miten reagoit siihen, mitä se tekee. Ja jos se näkee jatkuvasti turhautumista tai hylkäämistä yrittäessään osoittaa rakkautta, se lopulta lakkaa yrittämästä. Voit vahingossa kouluttaa koirasi siihen, ettei se koskaan tervehdi sinua ovella, koskaan tuo lelua sinulle, koskaan kiipeä vieressäsi sohvalle. Helsingin yliopiston vuoden 2020 tutkimus tarkasteli tuhansia koiria ja havaitsi, että 70% esiintyi jatkuvia ahdistuksen merkkejä. Tutkijat totesivat, että jopa rakastavissa kodeissa se tapa, jolla ihmiset osoittavat kiintymystä, ei aina vastaa sitä, mitä koirat todella tarvitsevat tunteakseen olonsa turvalliseksi. Koirasi ei ole tarvitseva hypätessään sinuun. Se puhuu ainoaa tunnekieltään. Ja jos jatkat sen torjumista, jonain päivänä se lakkaa puhumasta sitä kokonaan. Tuon yhteyden takaisin saaminen vie paljon pidempään kuin odottaisit. Koirasi ei pidä kirjaa samalla tavalla kuin sinä, mutta se muistaa, miten saat sen tuntemaan. Ja jokainen asia tällä listalla on korjattavissa, alkaen seuraavasta hetkestä, jonka jaat sen kanssa. Jos haluat jatkaa oppimista siitä, mitä koirasi päässä todella liikkuu, klikkaa näytöllä olevaa videota juuri nyt. Se kertoo siitä, miksi koirasi venyttelee aina nähdessään sinut.